Miksi Nokian Vesi lähti mukaan DEVA-hankkeeseen? Asiakaskokemus on nostettu meillä erittäin tärkeäksi strategiseksi päämääräksi ja haluamme kehittää sitä. Meillä on asiakkaita noin 30 000, joihin vaikutamme, ja asiakaskokemus on meidän ykkösasia. Miten data-analytiikkaa tällä hetkellä hyödynnetään yrityksessänne? Se on perinteisesti enemmänkin teknologiaperusteista ja haluamme tulevaisuudessa mennä enemmän asiakaskokemuksen mittaamiseen. Oletteko suunnitellut, miten analytiikkaa tulevaisuudessa käytetään erityisesti asiakaskokemuksen parantamiseen? No, haluamme syvällisempiä kyselyitä ja uusia menetelmiä, jotta pääsemme oikeisiin ongelmiin käsiksi. Tehdäänkö yrityksessänne päätöksiä tiedolla vai tunteella? No, täydellistä tietoahan ei ole ja tieto on epävarmaa ja joka tapauksessa päätökset perustuu aina jossain määrin tunteeseen. Mutta toki pyrimme olemaan mahdollisimman rationaalisia ja perustaa päätöksemme tietoon. Millaisia haasteita olette kohdanneet datan keräämisessä ja hyödyntämisessä? Perinteiset kyselyt, samat kysymykset vuodesta toiseen, antaa samoja keskiarvoja yleensä. Se ei ohjaa toimintaa mihinkään. Miten ennustatte, että data muuttaa liiketoimintaa ja tulevaisuudessa? Paljon. Muun muassa älykäs vesi on erittäin kuuma aihealue ja siihen kun lisätään vielä kokemukset, niin se on erittäin suuri älykäs Smart City-projekteissa oleva asia. Voisitteko ehdottaa 3 toteuttamiskelpoista toivetta DEVA-hankkeelle? No, vaikuttavuutta. Vaikuttavuutta meidän asiakkaille, vaikuttavuutta meidän työntekijöille ja lisäksi parhaiden käytäntöjen jakamista.